Tää on hieno kipale. Soi muuten taustalla samaan aikaan, kun polvistuin vaimon eteen ja esitin sen kuuluisan kysymyksen. Hieno hetki. Tää on kaunis laulu. Jaa. Mä luulen, että se pelittää taas. Vaihdoin vielä tuuletta ja hihna. Joo. Että ei muuta kuin kassan kautta ja paanalle, sanoi entinen flikka. Rouva on kyllä jotenkin kauhean tutun näköinen. Koskettava Katri Helena -musikaali. Vaasan kaupunginteatterissa.